Aloitin legendaarisen Michael Johnsonin treeniohjelman. Moi, mä oon Eren ja haluan päästä kisaamaan ilman loukkaantumista näin yli 40-vuotiaana. Tosiaan, aloitettiin kaverin kanssa legendaarisen Michael Johnsonin eli 200 ja 400 metrin entisen MM-miehen treenit tuossa pari viikkoa sitten. Luin tällaisen kirjan, jossa kerrotaan ihan selkeästi, mitä Johnson ja monet muut Clyde Hartin urheilijat teki noustakseen olympiavoittajiksi. Mä teen tästä treeniohjelmasta nimenomaan tiettyä 200 metrin treeniä. Aloitettiin 3 viikkoa sitten 16 200 metrisellä, seuraavalla viikolla vedettiin 15, sitten 14 ja nyt oli vuorossa 13 200 metrin vetoa 2 minuutin palautuksella. Ideana on se, että vedetään aina vähän kovempaa kuin edellisellä viikolla. Tavoite oli nyt 35,5 sekuntia ja sehän menikin yllättävän hyvin. Toki loppuun kohti alkoi jo vähän painaa. Tämä on tietysti vain osa Johnsonin treeniohjelmaa, mutta ajattelin, että on sopiva tällaiselle nopeus- ja räjähtävyys edellä menevälle urheilijalle. Mä oon toistaiseksi jättänyt pois semmoset 500-1000 metrin vedot, mitä tässä kirjassa kehotetaan tekemään ja tehnyt sen sijaan semmosia 30-40 metrin rykäsyjä. Koko pointti tässä hommassa on, että saisi jalat totutettua juoksuun niin, että ei tulisi loukkaantumisia. Mun takareilit on paukkunut joka kesä, joten muun muassa nämä aerobispainotteiset treenit toivottavasti helpottaa siinä. Ensi viikolla sitten 12 kertaa 200 metriä ja taas viilataan sekunti vauhdista pois. Ai, tuolla tuntuu aika pahalta tuolla.